3, 2, 1, go! Tänään mä tein tämmösen VSA eli Vaasa, sitten VSJKL eli Vaasa, VS Jyväskylä eli Vaasa vastaan Jyväskylä. Eli mä kerron mun omista mielipiteistä, nämä on mun omia mielipiteitä. Teillä on varmasti eri mielipiteitä ja jos netistä hakee tietoa, niin varmasti saattaa olla erilaisia. Ja ne voi olla oikeesti niinku, nää saattaa olla ihan pielessä mitä mä sanon. Mutta kun niin on, mitä mä oon itse niinku nähnyt, kuullut, huomannut, tavannut ja tälleen, niin Vaasassa ja Jyväskylässä niin mitä eroa niillä on. Eli ensimmäisenä, kuten kaikki tietää, niin Vaasa on paljon vanhempi kaupunki kuin Jyväskylä. Niinku ihan selvästi, jos tässä olisi Vaasa, tässä on Jyväskylä ja mä kävisin Vaasassa ja sitten mä kävisin Jyväskylässä, mä huomasin, että Vaasa olisi paljon vanhempi. Koska siis se paikkana se vaan näyttää niin paljon vanhemmalta. En mä tiedä, kun sinne menee, niin tulee vähän semmoinen vanhempi olo tai semmoinen, ei vanhempi olo, mutta semmoinen tunnelma, en mä tiedä. Siellä on mun mielestä tosi iso tori, varmaan ihan oikeastikin on, mutta siellä niinku näyttää tosi isolta se tori. Kun niinku, että on kaupunki, niin siellähän pitää niinku olla tori. Mut siellä se on niinku ihan älyttömän iso. Jyväskylässä taas se on semmonen wink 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 ton kokoinen vitsi sillä, että siellä mahtuu 2 ihmistä. Anteeksi Jyväskylän ihmiset, ei kun anteeksi Jyväskylän pääjohtaja. Vaasa on semmonen meri, en mä tiedä, jos siellä rannikolla on, niin se on vähän semmonen meren tunnelma, eli vähän semmonen. Ja sitten taas Jyväskylässä on semmoinen järvitunnelma, että se on vähän niinku semmoinen, Jyväskylässä on vähän lempeämpi tunnelma silleen, koska siellä niinku esim. Se meri, niin siellä tuulee meren takia tosi paljon, niin se on vähän semmoinen raivokkaampi, että siellä tuulee paljon enemmän kuin täällä Jyväskylässä. Ja siellä on ehkä vähän vilposempi. Okei, mä eilen olin Vaasassa, mutta siellä ei ollut ehkä, no oikeastaan siellä oli paljon lämpimämpi kuin täällä, mutta kuitenkin. Niin kun, jos menee jonnekin rannikkoalueelle, niin siellä niinku tuulee niin paljon, että tulee ihan kylmä. Mut sit taas Jyväskylässä niin se on aika tyyntä oikeastaan täällä. Sitten Vaasa on mun mielestä vähän tasaisempi kaupunki, et siellä ei niinku oo kukkuloita ja laskuja ja matoja ja niin kuin Jyväskylässä. Jyväskylä on mun mielestä tosi niinku semmoinen matomainen kaupunki. Et siellä on niinku ylämäki, sitten toki alamäki, sitten on taas ylämäki, sitten on taas alamäki. Mut semmoista on niinku tosi paljon enemmän kuin Vaasassa, mitä mä oon itse ainakin nähnyt. Vaasassa puhutaan paljon enemmän ruotsia. Eilen kun mä olin siellä, niin me käytiin pizzeriassa ja siellä oli kolme menylistaa. 2 niistä oli ruotsiksi ja 1 niistä oli suomeksi. Et niinku, what? Mä en tiedä yhtään mistä tää tulee, mut jostain syystä niinku ei ihmisistä todellakaan päätyltynä. Jos mä en niinku näkis siellä Vaasassa ihmisiä ja sit mä en näkis Jyväskylässä ihmisiä, niin mun mielestä kyllä niinku jostain syystä joistain kohdista Vaasa näyttäisi paljon isommalta, mutta sitten taas joistain kohdista Jyväskylä näyttäisi isommalta. Et silleen se on vähän vaihtelevaa, että niinku, jos sä meet tähän kohtaan, niin täällä saattaa näkyä silleen, että se on paljon uudempi. Mutta siis jos sä katsot tänne, niin se näyttää siltä, että se on paljon pienempi. Anteeksi, mä sanoin äsken uudempi, mutta isompi. Mutta tälleen, niin jostain syystä joskus tuntuu, että Vaasa on isompi ja joskus, että Jyväskylä on isompi. Se vähän vaihtelee paikasta. Sitten mun mielestä mä oon huomannut ainakin, mitä mä oon Vaasassa käynyt, että siellä on paljon vähemmän ihmisiä. Niinku, no siellä vaan on tosi paljon vähemmän ihmisiä. Mä en tiedä mistä johtuen, mutta niinku, tai siis kyllä tiedän mistä johtuen siellä on vähemmän ihan oikeasti ihmisiä, mutta niinku keskusta on vähän semmonen, mun mielestä se keskusta on vähän liian iso oikeastaan sille kaupungille, koska siellä oli aika niinku, no arkena saattaa olla
paljon vähemmän kuin mitä Jyväskylässä. Jyväskylässä arkenakin, mutta on ihan täynnä, mutta sitten taas Vaasassa niin se on vähän silleen niin ja näin. Että onko se niin täynnä. Sitten tämmösiä peliasioita. Mä en tiedä miksi mä otin mukaan tämmösiä peliasioita, mutta jos jotain kiinnostaa, niin Vaasassa pelataan vielä Pokemon Gota mun mielestä. Nämä kaikki on mun mielestä juttuja olevia hommia. Mun mielestä minä itse. Mutta niin siellä tuntuu pelaavan paljon enemmän Pokemon Gota jostain syystä. Niinku, mä näin ainakin siellä ihmisiä niinku, vielä oikein kunnolla pelaamassa sitä Pokemon Gota silleen illallakin siellä oli niinku, joissain, jos oli joku gymi, niin sit siellä heti niinku, 2 tyyppiä pelaamassa sitä, mutta sit taas Jyväskylässä on mun mielestä alkanut ihan älyttömästi hiipua. Vaikka Jyväskylässä on enemmän ihmisiä, niin mun mielestä Jyväskylässä pelataan jopa vähemmän sitä peliä. En ole ihan varma, mutta tää on mitä mä oon nähnyt. Ihmiset saattaa pelata sitä, mutta Vaasassa sitä pelataan enemmän kuin Jyväskylässä. Että Jyväskylässä vaikka ihan saman verran ihmisillä saattaa olla se Pokemon Go vielä siellä, mutta sitten taas ne pelaa sitä vähemmän. Kun taas Vaasassa sitten ne pelaa sitä melkein normaalin verran. Kyllä ne ehkä vähän on vähentynyt. Niin kuin joka paikassa Pokemon Go on vähän vähentynyt. Sitten tää uusi Tuber Simulator-homma. Mun mielestä se on Jyväskylään tullut paljon isompana kuin Vaasaa. Mitä mä oon ainakin kuullut, koska Vaasassa mä kuulin mun serkulta, että niiden luokalla 2 pelasi sitä peliä. Kun taas meidän luokalla, jos meillä on 23 oppilasta, niin meiltä pelaa 10 pelaa sitä ehkä. En ole nyt ihan varma, mutta kuitenkin. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Jos jostain syystä tykkäsit tästä videosta, niin jätä tykkäys. Mutta jos jostain syystä taas et tykännyt, niin jätä silti tykkäys. Tämä oli tämmönen PP:n lopetus YouTubeen. Käykää katsomassa myös Bossen YouTube-kanava. Moi moi!